ihanuin ja kammottavin. Rotta! Haluaisin kyllä huomauttaa olevani harvinainen patagonelainen chinchilla. Ole vaikka patalappuja kutova patalaiska tsiahuahua. Vaadin selitystä. Selitystä oite lyhyt sanainen, mutta ytimekäs kapteenini. Pudotitko sinä kaukoputkeni mereen? Enemmänkin tiputin sen. Aivan. Mistä sotat minulle uuden kaukoputken merellä, rotta? Koversin teille kurkusta uuden oikein oivan kaukoputken. Limtsitkin laitoin laseistanne, oi kapuliini. Tuosit siis myös lukulasini, rotta. Mitäs sille sinun tekemällesi kaukoputkelle siis tapahtuu? Pieniä teknisiä viivästyksiä oli herra kapteenikas kokki, vaan kokki söi kurkun, siis joka oli kaukoputki. Söi? No, hänhän on aasi, enemmän kuin kokki. Hänellä on tapana mutusta kaikenlaistaan. Mylvivät myrskyt sinä rotan kovatos. Chinchilla kapu, tavaanko sen teille? Mun silmistäni tuholainen märssykoriin täystämään. Menossa kapu.